aloitin lentämisen täällä Malmilla vuonna 2001. Lensin ensimmäisen kerran. Se oli Viper Tomahawk-kone. Ja lennonopettajan kanssa lähdettiin lentämään täältä. Oscar Mike, Papa, wind 350 degrees, 600 from way 36, good for takeoff, right turn. Mä olin Afrikassa mun enon kanssa reissussa ja me lennettiin silloin lähetyslentäjien koneella siellä Keniasta Tansaniaan ja tutustuin suomalaisiin lähetyslentäjiin ja musta rupesi näyttämään, että tämähän on ihan mielenkiintoinen juttu tää lentäminen. Mä olin 16-vuotias silloin, kun mä olin Afrikassa. Ja mä ajattelin, että voisiko tässä lentämisessä olla jotain myös minulle. Oscar Mike Papa. Erityisen hyvin muistan, kun lähdin ensimmäiselle yksin lennolle. Se on aina kaikkein jännin paikka lentämisessä oikeastaan se ensimmäinen yksin lento. Se ensimmäinen yksin lento tehdään laskukierroksessa. Kun sä lähdet ensimmäisen kerran yksin koneella, eli sulla ei ole enää edes lennonopettaja mukana, sulla on ehkä vähän reilu 10 tuntia, 13-15 tuntia, vähän tapauksesta riippuen sulla on lentokokemusta. Ja sit sä oot ensimmäisen kerran matkassa yksin. Ja sä lähet tosta noin ja sillä kertaa, kun mä olin ensimmäistä kertaa yksin lennolla, niin tuolla suunnalla niin oli kaksi moottorikone. Sieltä tuli joku britti harrastelentäjä, oli ulkomailla, eli oli tulossa Malmille ja hän oli ilmeisesti sekoittanut keskenään Malmin lentokentän ja Helsinki-Vantaa ja oli vähän niin kuin eksyksissä siellä. Ja mä olin laskeutumassa tälle kiitotielle 09 ja sieltä tuli kaksi moottorikone sitten Briteistä, brittiläinen lentäjä yksin liikenteessä ja hän tuli niin kuin ihan suoraan mun eteen. Mä olin saanut jo laskuluvan lennonjohdolta. Mä olin laskeutumassa tälle kiitotielle tohon suuntaan, mä olin tuolla, niin se kaksi moottorikone tuli ihan suoraan. Se tuli täältä oikealta puolelta ja se peitti koko tuulilasin. Sillä tavalla, että se oli todella lähellä, siis semmoinen sanotaan niin kuin törmäys siinä vaiheessa. Mä olin itsekin vasta harjoittelemassa, niin mä en oikeastaan silloin edes tajunnut, kuin vakava se tilanne oli. Mutta joka tapauksessa myöhemmin hyvin ymmärsi, että siinä oli törmäys oli niin kuin aika lähellä siinä kohtaa. No, se oli se mieleenpainunut ensimmäinen lento. Moro. Tere vaan. Sä olet meidän kyydissä silloin tuolla Ruotsissa käytiin. Morjens. Tere vaan. Tuusa Koponen. Mä olin viikonloppuna tuolla autoreissulla Venäjällä. Se oli Viipurin lähellä semmonen vanha ilmavoimeen niin tukikohta. Mä ajattelin, onko sulla tietoa? Lentäminen on ollut semmonen asia mun elämässä, että ei se koskaan oikeastaan niin kuin tylsää ollut. Ei se harvoin nyt ollut mitään varsinaisia kauhuhetkiä tai liian jänniä paikkoja, mutta että se lentäminen on aina ollut semmoinen, se on ollut mielenkiintoista, kivaa. Kun sitä työkseen tekee ja pikkusen edelleen harrastaakin, niin se on semmoinen asia, että se kyllä pitää yllä, niin kuin tietysti moni muukin asia, mutta että lentäminen on yksi sellainen.